Hei vaan kaikille, nyt tulee pientä update-videota. Ja nyt on silleen, että mä oon päättänyt lopettaa tällä kanavalla YouTubeaamisen. Mä en oo kokonaan lopettamassa YouTubea, vaan mä jatkan mun vanhalla käyttäjälle, minne mä joskus tein kaikki random videoita. Mä pistän ton linkin tohon deskiin, niin klikatkaa siitä ja käykää subaamassa se. Sinne ei tuu vielä vähän aikaa videoita, mä veikkasin, että semmosesta puolesta kuukaudesta kuukauteen. Mä ajattelin pitää vähän taukoa tosta muutakin YouTubeamisesta, kun ei oo muutakaan tullut videoita, mutta silloin alkaa sitten taas vähän tulemaan. Ja mitä sinne tulee sille kanavalle, niin sitten on Skyrim Let's Playtä ja no vähän kaikenlaista tulossa, että Mineä nyt ei oo tulossa videoita. Sen mä voin sanoa, että mä lopetan tän Mine-videoiden tekemisen. Sitä ei vaan jaksa kuvata ja näin, mutta pidetään tän lyhyenä videona. Tää oli nyt tämmönen pienoinen. Käykää subaamassa ja kanava, jos haluatte vielä katsoa mun videoita. Silloin on jo mukavasti subaa ja luultavasti sen, koska siellä on muutama reuploadi tullut, mutta sillä alan tekemään. Mut se oli viimeistä kertaa. Tenorppa 50. Se ois moi.